Perinteiset lasten sadut ovat tähän saakka puuttuneet sormitietokoneiden ja älypuhelimien sovellustarjonnasta. Imatralainen isä päätti korjata tilanteen ja nyt satuklassikko Kultakutri ja kolme karhua on saatavilla uudessa muodossa. Ensimmäisellä viikollaan satu nousi lataustilaston kärkeen. Oikeastaan kaikki lähti siitä, kun sain ton oman iPadin joskus aikoja sitten käyttöön ja silloin oli oma lapsi, joskus se oli joku 1,5 vuotta suunnilleen ja tykkäsin ihan kauheasti ja silloin tutkii sitä ja tutkii kaikkea, kokeilla ohjelmia, mutta tosi vähän mitään suomenkielistä saatavilla. Suuren tarkemmin. Veri, kun tätä aloitit kehittelemään, niin miten se homma lähti liikkeelle? No idea lähti tuossa viime vuoden loppupuolella. Me silloin opettelin, tein englanninkielisille markkinoille. Ihan niin vaan opettelin, että miten koodausjutut toimii. Ja sitten kävin miettimään, että mikä olisi semmoinen Suomen markkinoillekin kiva peli. Ja Kultakutri oli semmoinen, että oma äiti lueskeli tätä, kun olin pikkupoika. Ja sitten näin yksi päivä, kun se luki meidän nyt 3-vuotiaalle pojalle, mä ajattelin, että no sehän olisikin tosi hauska tehdä sitten. Voi tolleen oma lapsi ollut sitten siinä testaajanakin ihan